Morjesta! Sitä on nähtävästi kunnon syksykelit nytten, kun vettä sateilee vähän jatkuvasti. Tehdään tuon takavinkkeli mäntökuitu kasaa tuokin kuusi vielä, ja olisikohan tuokin vielä tehtävä sinne. Tässä on niin vähän näitä uusia ollut, että nää on järjestää parempi tehdä tähän mäntykuitukasaa. No, vähän jää ristikkään. Mitäs tästä otetaan? Otetaan tuosta yksi isompi koivu. Niin, tää joo, harvennuskohan tää on, mitä mä tässä teen. Hyvinkin järeitä harvennusta. Taas yhtiön maala yllättäen. Seuraavassa vuotta on sitten taas vähän isompi aukko ilmeisesti, niin ajattelin, että vois vaikka kuvata pikkusen pätkä harvennustakin välillä. Aika paljon noita aukkoja on ollut viime aikoina. Taitaa jatkuakin vielä. Vieläkö siitä tulee yksi kuitu? Tällä kohteella on valtapuuna tuo mänty. Mänty, mutta on tässä aika paljon näitä koivujakin tässä laijassa. Mutta ja tällainen kaistalle vaan näitä koivuja. Sitten tuolla takana on ihan pie kuvio kuustakin vielä sellaisen polun takana, mutta sinne nyt ei varmaan keritä kyllä. Tämä männikkö on vähän paikkatelle suoraan sanotusti mennyt pilaalle, kun täällä on niin kauheasti ruvennut kuivamaan puita pystyyn, ja sitten on loputkin ollut niin kuivia, että ei oikein vihreitä ollut tuolla latvassa, niin joutunut poistamaan tosi paljon niitä sitten. No, vähän tullut sellainen reikäne. Hyvä, ettei pieni aukkoja meinaa tulla jo tuonne väliin, kun ei ole vaan mitään yhtään tervettä puuta, mitä jättää. Tossa on hyvinkin mutkainen puu ja kumminkin melkein pienemmästä päästä, niin otetaanhan se nyt ainakin. Voi olla, että teen ajo uraan nyt tästä näin. Ei se nyt suoraan ole tuokaan, niin tehdään siitä sitten kuitua. Siihen jäi tuo poikaoksan väliin, hierotaan se pois. Tuosta saadaan yksi tukkikin tehtyä. Otetaan tuosta välistä kanssa. Joo, vaikka sanoin, että jää noita reikiäkin tulee aina tänne välillä, niin kävin tänään relaaskoopilla mittailemassa välillä, kun ajattelin, että meneekö tää nyt jo kohta ihan liian harvaksi, mutta ei se kummiskaan viereitä tuo puu, niin ei tarvitse tuota kovin paljon olla noita pohjapinta-ala oli vielä 20 ja 21 toisessa mittauskohdassa, ja niilläkään kohdilla ei ollut vielä tiheempiä kohtia varmaan melkein, niin kyllä se vielä riittää hyvinkin tälle hakkuulle. Tässä tällä kulmalla, missä nyt on tekemässä, niin oli tänä aamuna raivaassahan ukko. Tai ukot. Niitä oli kolme kappaletta sahailemassa tässä näin. Tällä oli paikkotelle aika pahakin risukku, niin kävivät vähän helpotta olova nyt tässä sitten.
Sehän piti ihmeellisen äänen. Kaatuko se jonkun? Pystyy kuiva, tai siis pystyy maakuivan puun päälle varmaan, kun tuommoisen jytkäpsi piti. Aika levotonta tää puu oikein tie. No, onneksi tää on firmahakku, niin saa tehdä taas tota kuitua niinku ihan ronskisti. No, se oli mennyt poikki sitten siitä kohdalta. Siitä ei ihan tullut. Siitä tuli mäntykuituja. Kerätähän nämä kuuset tästä alta pois. Tää on vaan annettava, että saadaan oksia pois. Pois, ettei ole tällainen karvaperse sinne menossa tuonne tehtaalle. Siihen jäi vähän oksia. Otetaanko me nyt kumpi näistä? Hetkinen, se on otettava tämän puolin mainin, kun tää on huonompi latvanen. Aika vähäistä tuo vihreä tuolla latvassa, varmaan katsottava, ettei oo. Ei oo tällä kertaa tyvitervasta. Kyllähän tästä tämmöisestä lähtee jo ihan hyvin viintojakin päivässä. Pari sataa mottinen ei ole kovaakaan homma tehdä. Tuolla pihla ja tuolla ja tuollakin välissä on. Onneksi sattuu olemaan tuo välipuu justiin. Kaikista kuivin. Siinä on putkaa tyvelätti, niin otetaan lyhyt kuitu siitä ja sitten tulee tukkia. Joo, tässä on nyt jo iltapäivä pitkällä, tai siis itse asiassa alkaa olla jo iltakin melkein, kun on kello jo 4. Niin. Tällaista tuhnusadeetta näkyy olevan, niin parempi pitää nuo valot päällä, niin näkee huomattavasti paremmin tehdä. Parikin kuitua. Sitten otetaan tuo. Siellä on nyt yksi pystykuitu jo tuolla eessä. Ja sitten kun mennään vähän tuonne eteenpäin, niin siellä niitä voi olla vähän enemmän. Tai ainakin edellisellä uralla oli vaikka kuin hemmetisti. Onpas nyt oksasia kuusia. Kasvaa juurista lähtien oksia. Sitten otetaan tuo menty. Tänne puolelle välillä. Ensi viikko olisi vielä töitä ja sitten olisi viikko vapaata meikäläisillä, jos se syyslomaviikko samalla lailla pyydetty tänäkin vuonna vapaa viikoksi, niin
saa pitää pienen breikin sitten tässä syksyn kiireissä. Joo, on moni vähän kysely, että onko töitä ollut meillä, että vissiin joillakin ollut vähän huonomminkin, mutta meillä on ainakin ollut ihan mukavasti, että puu on vetänyt ihan hyvin, tai hyviä. Välillä on joku tehas tökkinut, mutta ainahan on nyt johonkin toiselle saanut sitten delegoitua nuo puut sitten, että siinäkin on tyvessä mutko. Mutta ei tässä nyt ole tarvinnut sen takia pitää vapaata kesäloman jälkeen, ei yhtään päivää ottanut olla vapaata sen takia, että ei olisi töitä ollut. Vaikka välillä onkin vähän ollut sitä vaaran tuntua ilmassa, että kohta loppuu, mutta leimikoitahan kyllä varmasti ovat saaneet hyvin ostettua nyt tehdä. Puuhintahan on ollut niin ennätyksellinen taas, että siitä se ei ainakaan ole kiinni, etteikö leimikoita olisi. Tietysti nyt kun on näin märkää, niin ainahan se tietysti omaa haasteita aiheuttaa, että kun ei sinä pääse kovin monelle leimikolle töihin. Tää oli melkein pystyy kuivunut. Tää puu. On siinä vähän mutkaakin kyllä, mutta jotain lyhyempi, niin voi sitä yksi tukki tulla tästä välistä. No, en tiedä. Ei muuta kuin kuituu. Paskapaperiksi niin sanottu. Tuolta otetaan tuo puu seuraavaksi. Kun meistä olisi tuosta päin, mutta sekin puu kyllä näytti siltä, että tätä ei ota pois. Tässäkin on ihan kunnon mutka tuossa. Tuosta laitetaan poikki ja sitten onkin tällaista lenkoutta, mikä nyt kelepaa vielä tukkii. Noin. Tuolla näkyy jo. Pystyy kuivaneita ihan älyttömästi. En tiedä näkyykö kameran välityksellä, mutta ajattelin nyt näyttää. Tuuks tästä nyt menemään tälleen nöyrästi vai tarviiks tästä nyt leveyttää? Kyllähän tästä mahtuu. Sitten taas tuo pois. Eestäni ei kone keiku sen päällä sitten. Tuosta voisi tulla mäntykuitu. Siitähän sitten on varmaan eestä otettava tuo mänty sitten ja mentävä siitä, mutta otetaan tuo ensin. Näyttäisi vähän siltä, että siellä on tervasta. No nyt on puhastuvia siinä, niin saadaan tehtyä tukkia, kun näyttää noin suoralta tuo puukki. Tulee varmaan vieläkin yksi tukki. Joo, raivaussahan miehet oli niin ahkeria, että ne oli raivannut nähtävästi tulta vähän matkaa jo sellaista aluetta, mitä me oli hakanutkin. Niin. Oli mennyt samalla vauhilla, eihän sitä olisi tarvinnut enää hakattua aluetta ennakkoraivata, mutta ei se mitään. Tietysti ajomies ei hirveästi kyllä tykkää varmaan siitä, jos on noita risuja kaapettu varmaan valmiitten pöllikasojen päälle, niin ne on vähän tuolla vähän heittiötä. Niin sanotusti ehkä nosturilla nosteltava niitä pois, niin kun rupeaa lapioimaan kuormatilaa niitä sitten. Tapas
Kuokuusia. Tästä mennään taas eteenpäin. Mäkin on oksia niin pirusti, että pitää vähän hangata eessu takaisin. Kumpikin on ihan täys paskoja puita. Tää on enemmän kuivumaa päin. Toinen puu on aika mutkainen ja sekin näytti vähän siltä, että ei sekään nyt ihan enää parhaassa elossa ole. Että on siinä nyt sentään vihreitä vielä lappassa sen verran, että ilkeä jättää. No, nyt meni kyllä mitta sekaisin. Otti vauhtia. No, 3 metriä pyörinyt tyhjä. Ei siitä tukko yks enää. Sit suhataan tää puu tuonne väliin. Tyvii tästä hyvin, kun se kaatuu tuonne viistoon. Siitä 3 tukkia ja pari kuitua perää. Tuo kuusi yletetään vielä ottaa tosta. Siinäkin oksa. Laitetaan sahallakin vielä vähän. Tuosta noin lähtee enimmät. Niin. Katsotaanpa sitten, mistä sitten mennään tästä. Eessä oleva puu on hyvin kuiva. Voi olla jopa pysty kuiva. Hän näyttäisi tuo kuori jo siltä, että varmaan kun tarjoaa koura, niin siitä irtoaa kuori. Mutta pois se on otettava kumminkin uraeesta. Koplataanpa sitä vähän. Onhan se ihan. Joo, se laattuvasti. Ehjempi sitten. Ei ole. Ihan on täysin kuiva paska. Siinä on nyt vasemmalla vähän joka puu sen näköinen melkein, että mennään 5 vuotta eteenpäin, niin saattavat olla kuivia. Jos se eivät nyt sitten piristy, koitetaan vähän harventaa, mutta jotenkin vähän epäilen. Että tuolla on 1 tula vasemmalla, minkä mieltä jäkävä hakemassa. Se on niin kuiva, että se kyllä kannattaa käydä hakemassa. Uo. Mitäs tässä muotoillaan nyt joka kohdalla näitä tosiaan on, mutta tässä on tämmönen mäenkumpare pieni, missä on paha tervasongelma. Siinä on mutkaa, niin otetaan kuitua ja onhan sitä pari tukkia. Tuo pystyy kuivano. Onhan tuohon jätettävä tuo pienempi niin sanotusti. Se kannattaa jättää ja ottaa tuo melkein kuivanut puu tuolta sitten pois. Tää on vielä 2 haarakin kaiken lisäksi. Oliko tässä tyvii tervasta? Ei oikein tuli nyt kattomaan. Ei oo.
Mitä tukinkin uskoltaa tehdä ja toinenkin taitaa tulla ennen haaraa. Sitten vielä tämä haara tästä näin. Tuolla ruppee kuusikko näkymään ja tuolla takana. Siitä mäntykuitu taas ja... Tästä otetaan tää välipuu. Siitä saa tehtyä yksi tukki. Sitten on kurvattava vähän tonne vasuuriin, että kohta muut ei yletä enää ottamaan tältä. Nyt on taas vähän ihmeteltävä, että mitä ottaa ja mitä jättää. Tuo joutaa ainakin. Tässä on näitä maahakaatuneita kuiviakin jonkin verran. Taas sen verran suoraan, että siitä voi tehdä tukinkin. Ja tulee vielä toinen tukkikin. Juokseva puu, eli taas kapenua näytti olevan tämä. Tuolta tuo välimänty. Pois. Tämä mäntytukki vetää nyt tällä hetkellä ihan hyvin. Saa tehdä sitä aika ronskisti kyllä. Ja tähän tulee vielä yksi tukki. Tästä otetaan ajouralta tämä mänty pois. Tehdäänpä siitä kuitua. Sitten tuo välipuu on tuossa mutkonen ja joutava pois. Siellä menee tuo polku nyt, mikä on ihan lenkkeilijöille tarkoitettu polku, niin sitä pitää nyt vähän katsoa, että ei kukka kävele alle. Tässä nyt mutkia koko ajan tulee. Vieläkö sitä tukisa? Ei saa. Siinä oli mutka. Olisi pitänyt tehdä 5 metri kuitua koko kaliikasta, niin olisi tullut. Joo, siitä tulee herkästi pätkää tuosta puusta, kun yrittää noilla mutkilla ottaa noita. Ei kun ollaan lyhkäisillä pölleillä ottaa mutkat pois noista rungosta, niin... Siinä käy silleen, että ei tuttu. Ei kun siis, ei tuu pitkää kuitua, piti sanoa siis.
No. Perhana lenti läpi. Tuosta otetaan kaksi harapuu pois. Tukkimateriaalilta tuokkaa. No, terääminen on se väärällä puolella. Okei, kolme haaraneen mänty, no sehän otetaan pois tietenkin siitä niin. Mutta ensin on kerättävä nää kuuset tästä, että päästään tuonne tyvelle, ettei se näkee nää. Sehän katkes vähän niinku ennakkoon. No, saa olla, en jaksa sen enempää ruveta yrittää sitä. Siinä ei riitä paksuus. Siitäkin vielä mäntykuituja nyt. Rötkäytetään tää kolmihaara tästä tuolla. Kyllä tuolla takanakin iso puu, missä tuolla ne poikaoksa, mutta se on nyt varmaan jätettävä sinne sitten. Siitä tehdään yksi pitkä kuitu haaraa asti. Otas tuo musta osa pois tuosta noin. Otetaan se musta osa pois, vaikka nyt nähkää sitä, mutta nyt otettava kaksi kuitua ennen tota haaraa, kun siinä oli mutkaakin. Se irtos ihan kätevästi. Tuosta saadaan seuraava. Seuraava haara kiinni kouraa. No niin, mitäs kohdalta tästä nyt sitten ajellaan tonne alemmas? Ota muuten taas tulla tostakin vielä kuitu. Vitsikö pitäis päästä tonne vasuriin vielä jostain menemään, nimittäin siellähän on puita mitä pitäis olla hakemassa. Pääsisikö se tuosta vähän aikaisemmin menemään? Katsotaas kääntyyks tästä tämä kone silleen ihan mukavasti tässä. Tässä tilaa olisi kyllä varmaan, mutta takavaunu menee aika läheltä tuolta puuta, niin sitä pitää nyt vähän vahtaa tuossa noin. Just on siitä pääs. Tähän voisi tehdä sellaisen pienen piston nytten, tai ei tarvitse ajomiehen tulla tähän, minä vaan tee tästä nämä pari puuta pois ja otetaan takaisin. Ajokoneelle tuo käännös on varmasti sen verran tiukka, että se ei pääse siitä tulemaan kyllä. Tuo kun alkoi tehdä, niin varmasti ylettää
ajomies ottamaan ne. Siinä on nähtävästi yksi latva katkenut. Kiinni. Kokeillaanhan nyt vielä tehdä siitäkin sitten yksi kuitu. Justikisesti tuli. Tässä näkee hyvin, miten paljon tuolla on noita jo kaatuneita maahakin, noita kuivaneita. Siitä pujotellaan nyt takaisin tänne näin koneen ja lähdetään tuolta menemään alaspäin. Ja menen tästä. Tulee hyvää tilaa, kun otetaan tuo puu pois eestä. Mennäkin vähän lenkoittaa tyvellä, mutta pystyy tosta jo tukkia tekemään kyllä. Sittenkin vähän parempaa puuta. Taitaa tulla vielä kaksikin tukkia. Tänne joutuu kyllä nyt polkaisemaan eestä pois. Siellä olisi tulla oikealla iso kakshaara puu, mutta ei tietä ylettä sitä ottamista. No otetaan seuraavalta uralta. Joo, otetaan sitten seuraavaksi. Nyt tähän tulee tällainen ito hyvä paikka mennä tuon polun yli tekemään tuo kuusikkokin sitten. Siellä on vähän rinnettäkin tuolla kuusikossa. Haaralatkossa. Enpä sitä huomannut edes äsken kattoo. Just tätä se sai kuiju siihen. Sitten kuusi. Ketään mäntykuiju tuohon samaan kasaan. Ja mikä siellä oikein nykäs tolleen, no tuntuu, että ihan kun joku pitänyt kiinni. Hirveä määrä on tässäkin ollut tätä risua, mitä ne on raivannut. Tää siellä oliko ei katkenut. Otetaan tuo puu vielä pois. On sitä nyt tilaa mennä sitten poluille. Kahtoo vaan mihin päin haluaa mennä. Täällähän on tämmönen valmis ajouraa nähtävästi. Tossa on taas vähän sen näköinen, että mennään latva kuivua, niin se otetaan pois. Siinä on vähän rötkäyttää sitä sen verran kovaa, että
kouran takalisko irrota tuosta puusta. Siitä tuli hyvä tuki. Tästä kun tehdään tää polu, tää kuumaus valaamiksi, varmaan rupee tässä videolla olemaan mittaa ihan tarpeeksi. Kivi oli kouran alla siellä. Tosta välistä yrittää käydä hakemassa nuo pari puuta tuolta. Jos tästä koneen mahtuu, niin tästähän on hyvä käydä. Tästä mahtuu. Tässä olisi nyt ensimmäisenä kaksi haaraa menty. Tää kertaa poistaa. Nyt meni kyllä haara sinne puuhun. No ei käynyt mitenkään. Sain sen alas tuolta kuvannut syötä päälle. Meinaas mennä kuoret solomuutosta pystyyn jäävästä puusta, mitä vasta tää puu kaatui, mutta onneksi tuo haara oli sen verran lähellä, että syötti tää puuta ilmassa, niin se ei päässyt tuo haara kohta sitten raapimaan sitä pystyyn jäävää puuta. Tällä kertaa. Siitä otetaan tuo. Kuitua nyt tehdään vähän lyhyempi, niin ei mene tänne polukaan. Ainakaan tyveä. Tiedän, jos joku kampraajalaka lenkkeilijä vielä juoksee siihen iltahämärässä ja kompastuu, niin tulee vielä sanomista. Mutkan kuitua vaan. On otettava tuo isompi. Se on latvaltaan niin paljon huonompi kuin tuo pieni tuolla kulumassa. Sitä tuu tukkia siitäkään. Latvassa mutkaa tuntuu olevan. On kyllä huonolaatuista puuta tässä näin ollut. Siitä saadaan tehtyä yksi lyhyt tukki vielä. No se meni sinne väliin, en rupee kaivamaan enää, vaikka en kerinyt sahata poikki sitä. Sitten mennään tänne päin. Nyt
tuntuu siltä, että ei oo terät kaikki kunnolla kiinni. Otetaan, siinä on poikaokso ja kaksi haarani. Se on semmoinen valinta silloin. Vähän tyvi tervastakin näytti olevan vielä. Ja mutkanen kuin mikä, tossa on mutkaa kanssa. No ei siitä kyllä vitittu kia tehdä yhtä, sinne jäi tuonne 2 metriä jo yksi mutka vie. Noin, ja yksi puu vielä pois tuosta välistä. Tuo näyttää olevan kaikista kuivin. Siihen jäi vähän pitkän näköinen kanto, mutta en se tuon kouran mahu tuohon kivien väliin, niin ei mitenkään lailla. Niin se on ihan pakko jättää tuollainen silloin. Paperitehdas kiittää tällaisesta metsästä. Tavaraa nimittäin tulloo ruhtinaallisesti niille. Tosta päästään menemään, kun otetaan yksi. Elikkä se on tää. Otetaan tää pois ja päästään sitten tonne valmiille jäljelle. Sanotusti. Siitä mutkasta poikki. Loput kuituu, se ei ole niin levoto. Sen verran ohut ja levoto, että ei kannata enää tykkiä tehdä. Ainakaan tällä sitä virman metästä. Joo, no se on tonne päin valmis nytte ja minä luulen, että videokin on valmis nytte, niin palataanhan taas. Ei muuta kuin morjesta.